Suomen presidentit. Tämä iso talo on presidentin linna. Tunnetko sinä presidentit? Tämä video näyttää meille Suomen presidentit. Opimme tuntemaan Suomen presidentit ja harjoittelemme samalla tavaamista. Presidenttejä on 12. Sauli Niinistö. Sauli Niinistö on nyt presidentti. Hän tuli presidentiksi vuonna 2012. Tarja Halonen. Tarja Halonen oli Suomen presidenttinä vuosina 2000-2012. Martti Ahtisaari. Mauno Koivisto. Urho Kekkonen. Juho Kusti Paasikivi. CGE Mannerheim.